Olen Hannu Häkkinen, toimin professorina Jyväskylän yliopiston fysiikan ja kemian laitoksilla. Ja viime vuosina ollaan tutkittu muun muassa tällaisia metallinanopartikkeleja, esimerkiksi kultananopartikkeleja, jotka on päällystetty pinnaltaan tämmöisillä orgaanisilla tiolimolekyyleillä. Olemme laskennallisesti selvittäneet muun muassa, kuinka tällaiset kultananopartikkelit imevät tai absorboivat sähkömagneettista säteilyä lämpösäteilyn, näkyvän valon tai ultraviolettisäteilyn alueella. Ja sitten toisaalta, kuinka tällaiset partikkelit sitoutuvat eläviin viruksiin ja kuinka ne vuorovaikuttaa virusten kanssa. Nämä kultapartikkelit sitoutuvat hyvin vahvasti viruksen pintaan tiettyihin paikkoihin ja näkyvät sitten leimoina elektronimikroskooppikuvissa. Ja tämä taas antaa tutkijoille uusia mahdollisuuksia oppia viruksen pintarakenteesta, myös siitä, kun virussolun sisällä avautuu ja vapauttaa genomin. Tämä virusten avautumismekanismien tunteminen taas sitten auttaa tutkijoita kehittämään mahdollisesti parempia virusrokotteita. Tällä hetkellä ryhmäni tekee isoja tietokonesimulaatioita Stuttgartissa, yhdessä Euroopan suurimmista tietokonekeskuksista. Käytämme BRACE-järjestön, joka on tällainen eurooppalaisten supertietokonekeskusten verkosto, myöntämää laskenta-aikaa ja tutkimme molekyylidynamiikkasimulointien avulla, kuinka kultapartikkelit sitoutuvat virusten pintaan. Ja nuo keltaiset pallot kuvaavat mahdollisia kultapartikkelien sitoutumispaikkoja. Kultapartikkeli, virus, molekyylidynamiikkasimulaatiot ovat erittäin raskaita. Meillä on siinä simuloinnissa mukana noin 5 miljoonaa atomia. Meidän täytyy laskea hyvin pitkiä simulointiaikoja atomien aikaskaalassa. Ja nämä laskut vaativat tuhansia prosessoriytimejä ja tällaisia laskentaresursseja ei ole tarjolla muualla kuin tämän BRACE-organisaation kautta. CSN tarjoamat laskentapalvelut ovat aivan korvaamattoman tärkeitä minulle ja tutkimusryhmälleni. Tutkimuksemme ei olisi ensinnäkään mahdollista ilman sitä ja näiden resurssien avulla pysymme kovan kansainvälisen kilpailun kärjessä.